ihan ensimmäiseen korsuun, niin se oli hirsistä vahva rakennettu maan alle. Mekin oltiin Suon saaressa, niin sitten ensimmäiseen korsuun, niin siellä oli pöytä siellä korsussa ja sitten oli 200 litraa tynnyri, mikä oli tehty kans, josta syötettiin puita aina sinne tynnyriin. Sieltä meni savupiippu ylös niin kuin muihinkin rakennuksiin aina ihmisenkin. Ja sieltä tuli ylös sellainen 18 rappua sitten, kun noin sieltä noustiin taas maanpinnalle. Niin petit oli niin laulas tehty niin ne kaksinkertaiset sänkyt, että toinen papa, se oli sellainen 60 senttiä sieltä maasta, että näin istumaan hyvin se alapeti. Ja yläpeti oli, että nuoren mies pantiin aina yläpetille. Jos ei muuta ollut, niin sitten on ollut kortit pöylässä aina niin kuin täällä voikin, että pelattiin korttia aina. Mutta ei ne aina rahat siellä riittänyt niillä pelaamaan, että, mutta aina ajan kuluksi pelattiin korttia ja sitten posti tuli ja mukana kirjeet tuli. Niissähän se ollaan etupäässä, se oli järjestetty hyvin ja varmaa. Ja aina ne vaan muulle miehen, jos etenkin että pommitus tai kone pääsi ampuamaan hevosen, niin aina ne laittoi uudelle miehen tulemaan. Joka päivä aina kello 12 tuli sitten lämmin ruokaa, kenttäkeittiön mies ajoi rapun eteen ja sieltä mentiin pakin kanssa, otettiin, niin sinne pakkiin sopi enemmän kuin jakso syöllä. Ei ottiko kauhallisen vai kaksi sinne sopi, niin se vietiin. Se korsuu ja syötiin tai pantiin kans kiinni ja lämmitettiin sitten siinä. Siinä oli niinku keittolevyä vähän olevinaan sen tynnyrin päällä se luukku. Niinku Muratin ojassakin siinä, mikä oli, niin siellä oli laima lähteit. Ja sitten oli niitä jokia, mutta niitä ei tiennyt aina, kun pahempien taistelujen aikana niitä siinä oli aina huono olla siinä joen kohdassa, niin niitä tahtoi niitä miehiä kaatua sinne jokeen, niin jos se alkoi punottaa se vesi, niin ei sitten voinut juolla. No sehän oli kiellettyä meitä tentistä, eihän siinä mitään, mehän oltiin niinku rikollisia silloin sotan jälkeen. Ei siitä oikein uskaltanut kyllä puhuakaan, eihän me oltu mitään, me oltiin pahantekijöitä. Ja totta onkin, niin ei siinä mitään epäilemistä ole, mutta että ei se neitin vika ollut, kun meitä olisi sitä ammuttu, jos ei menty. No siellä kuului kaikki, kaiken näköistä, että ei se ollut yksistään, että teet tuota tai teet sitä. Välillä oltiin jopa melkein sairaanhoitajana, kun tuotiin rintamalta haavoittuneita, niin kyllä niitä piti välillä sitoakin. Ja kaikkeen mitään ei saanut sanoa, että minä en tee tai minä en mene, vaan kaikki pitää ottaa. Ei sotilaiden kanssa koskaan ollut mitään, että sotilaat oli ihan, että oli ihan hyviä ja sanotaan niin kuin nämä pienemmät upseeritkin olivat hirveän mukavia ja auttavaisiakin, kun jos sattui, että piti vettä kantaa, kun sitähän ei aina raanasta tullut. Niin kyllä, ei, kyllä ne auttoi aina sitten meitä lottia. Sen ainoa kerran silloin illalla, kun niitä sitten tuli ja komentivat, että heille pitää olla sitä ja tätä, ja sitten kun se kävi minuun kiinni, niin kyllä mä muistan aina sen nyrkin, mitenkä se sai kyllä nyrkistä. Kyllähän meilläkin oli tietysti vähän sellaisia tyttöjäkin, jotka tietysti vähän antoivat aihettakin. Että ei kaikki lyödy. Thank you.
Kutsunat oli tammikuussa 1944 ja helmikuussa oli harmaisiin lähtö. Ja jouduin, vaikka sanotaan näin, että pääsin ilmavoimien viestikouluun Hämeenlinnaan. Ja sieltä tuli kesäkuun 15 päivän jälkeen komennus lentorykmentti kolmosen eturadioasemalle. Olihan se nuorelle pojalle erittäin jännittävää ja 18-vuotiaana siviilipoikana sinne tykistön. Venäläinen tykistö vielä toimi jonkun verran ja myöskin viholliskoneet pyörivät ja niin täytyy sanoa, että olihan niitä perhosia silloin vatsassa ilman muuta. Mutta ei mitään kriittistä kuitenkaan koskaan sattunut ja kaikki meni sitten hyvin siihen päivään saakka, kun sieltä sitten lähdettiin. Meillä oli sellainen erittäin fiksu radioasema, joka oli ruotsalaisten lahjoittama Volvon alustalle rakennettu radioasema. Ja se oli siellä erään maatilan kivinavaten seinälle naamioituna ja erittäin, erittäin fiksu ja käyttökelpoinen vehje. Tämä meidän radioasemamme oli lentorykmentti kolmosen sellainen eturadioasema, josta lähetettiin sääsanomat Lappeenrantaan ja sitten myöskin viholliskoneen viestit. Se toimintahan oli erittäin, erittäin mielenkiintoista ja raflaavaa. Ja sitten siinä kesän kuluessa, kun rintamatoiminta Ihantalassakin muuttui asemasodaksi, niin toiminnat hiljeni. Ja niin sitten viimein tuli se rauhanpäivä. Lokakuun 4. päivä meidät, sanoisinko näin, että pennut, pantiin siviiliin. Extemporee vaan kotiin ja äitiä katsomaan. Ja sitten elokuun 10. päivä 1945 uudestaan.